tämmösiä, jos pukkari jättää kamat tai joo, voidaan jotenkin sopia, että Antero ottaa tota noita kamoja no, sitten. No sekin on, joo. Yksi vaihtoehto. Ihmettelin, kuinka me hyödäkö ne rataa, mutta onneksi on kattonut Miikaa tähän vuoden takaisin. Kerso on 300. Niin. Rataus kotossa meni. Jos se tää minuutin kierroksia, niin se on kisavauhtia. Siinä ei sitten jäädä kenellekään loppukirissä. Tää muuta kuin ylämäkeä vaan. Mikäs se joku Cannonball siinä? Bakkanaali. Lubi. Aika paljon autoja tälleen. Martini Cooperin. Niin. Aika hyvä, kun iskä ei edes huomannut sille. Kyypillä, että olisi jotain mäkiä. Okei. Niinpä. Mun mielestä tää ajo mäki tämä. Viileä päivä vissiin tiedossa huomiselle. Ah, se on portti kiinni. Tässä on ollut sitten este. Näin juuri. Este juoksi. Maastu juoksi vai rata juoksi. Niin. Viime vuoden kävi. Siinä oli rastavat ehkä noin 30 metriä sitä tai aika muista hiekkaa. Joo. Niin on totta. Ennen tota rata. Joo. Miltä se tuntui? Eli siinä vaiheessa kun ei ole kiritaista. Niin. Siinä oli tota. Pistetään poikki 24 minuuttia. Nauhoitti tähän näin.